Piippaat Heitä titanin päälle valoiletta. vaikka. Joo mä heitän. Jotain aggressiivista. Noin jos me istutaan, niin ne on näköjään koko ajan juossut läpi. Ei tää info oikein kuule meillä hyvin. Piikkat supportsin. Heitä valo. Joo, Mä en piikat. Joo. Amboissa kattoo. Ei vittu, se on kaksi. Joo, vielä yksi. Mä menen takas. Aika se kone. Ei enää saa noin varmaan odottaa. Hei, Joni ja Osala tai Joni ja Hansu, piikatkaa midistä sitten kun mä heitän teille, mä heitän pitkän banaanisavu. Niin katsotaan jos ne tulis midiin, jos ne koittaa counterplata siitä.